Mikki kiinni tuohon hyvin ja otetaan kengät jalkaan täältä muurin päältä tuolta ja sitten lähdetään lenkille. Kuvailen videota tällä kertaa sitten tämän päivän lenkistä. Aurinkoista lauantai-päivää Parkanosta, tämmöisistä maisemista tällä kertaa. Hieno keli, niin ajattelin, että otan kameran taas tälle lenkille mukaan ja teen tota videota vähän eri maisemaa ja näin poispäin. Haetaan toi satelliitti tosta ensinnäkin siinä kestää hetken aikaa, kun Jyväskylästä tulee tänne Parkanoon, niin ennen kuin se löytää täällä sitten satelliitin. Ja muuten niin lenkkinä semmonen reipas, niin kuin lauantaisi on ollut. Semmoista 40, ehkä nopeimmillaan lähden 4 reippaan puolella. On taas rannesyke, että katsotaan miten hyvin ottaa. Tässä 955 Forerunner Garminin kellossa tämä rannesyke on aika hyvä. Pidän tämän kohtuu tiukalle tähän ranteeseen, niin sen puoleen pitäisi ainakin se napakasti tässä kello olla kädessä. Mutta vähän höpöttelen kameralle ainakin alkuvaiheessa, kun ei niin kovaa tarvi juosta. Katsotaan sitten loppuvaiheessa ja myös se, että minkälainen video tulee tämän päivän lenkistä. Toivottavasti viihdyt näissä taas juoksujuttujen parissa. Moro. Siitä kello päälle ja menoksi. Tuulenvire käy tällä hetkellä. En tiedä, mitenkä humina ottaa tähän mikrofoniin. On ollut tosiaan käytöllä jonkun aikaa tää Roden mikki. Nyt on löytynyt sopivat asetuksetkin, että se on semmoinen niinku sopivan kovalla se ääni. Mutta tosiaan lenkki alussa ja tästä sitten lähtee semmoinen 15 kilsaa yhteensä. Taitaa kilsoja tulla. Kilometrin losahtaa ihan kohta tuohon. Nyt 4.34. Aika reippaasti lähti. Vähän kyllä hengästyttääkin. Tänään IK-huivi käyttöön. Oli seuran IK-kauden päättäjät eli Jyväskylässä. En osallistunut siihen ennen, mutta siinähän tosiaan palkita uuden urheilijoita ja nuorille. Lapsillehän se on tärkeä vähän saada huomiota ja näin poispäin. Mä tosiaan lähdin työpäivän jälkeen Jyväskylän ajaamaan. Tuli taas kilsa. Oho, 4.12. Tarkoitus olisi 4.25 talussa juosta, että pikkasen lenkkivauhtia reippaampaa. Tosiaan oli kauden päätöstilaisuus. JK:han voitti taas Kalevan maalia, tai SM-pistekilpailuja Kalevan maalia kilpailun. Olisiko nyt 5. vai 6. kerta? Ei pysy itsekään enää laskussa. Ei oikeastaan omilla urheilumenestyksillä ei ollut niinkään vaikutusta asiaan tänä vuonna. En varmaan tuonut SM-pisteitä seuralle, mutta joskus on aikaisemmin tuonut. On saattanut olla jopa
yksi piste rohmuista jonakin tiettynä vuonna. Kuitenkin niin kausi vaihtuu vuoteen 2023 tässä näillä näppäimillä. Seurasiirrot on tehtävä mun mielestä marraskuun loppuun mennessä. Ja se on semmoinen tavalla yleisurheilukauden vuoden, se tavallaan kausi vaihtuu ainakin sitten siinä vaiheessa. Keijoksen Karvian tietä vastatuuli. Laitetaan pohjoisesta sitten tuuli käydä. Ja kohta käännyn vasemmalle vanhan talon tielle. Siitä pääsee Lapin Nevalle. Ehkä huomenna yksen pitkänä lenkkinä sen. Mutta tosiaan vähän nousumetriä. Yllä loivaa mäkeä on tämä osuus, niin vauhtikin oli 5.03 edellinen. Nelonen tulee kohta. Vilkasin sykettäni, oli 152. Siellä rannesyke, mutta kuitenkin vähän reippaahkoa jo. Lapinniemi, kuitenkin johtavalle Lapin Neva johtavalle tielle 424 oli tuo kilsa. Vasta tuli päätty. Jalassa on nää Nybalansen Fuelcell Supercop kengät. Näillä on nyt tullut ajoa aika paljon. Juoksin röypästä tiistaina maastossa pimeessä. Kohtuu hyvin toimi. Vähän paksu pohja tietenkin tuntumaan vaikuttaa, mutta ihan hyvin kuulukin pitkän lenkin. Saatan huomenna josta näillä. Tosiaan kokemus on siitä sellainen tällä hetkellä, että ihan hyvät monikäyttöiset kengät treenikäyttöön sopivat myös. Tosiaan maratonisella ja muilla matkoilla ei ole luvalliset, kun pohjan paksuus taitaa se 40 milliä olla. Mutta Supercomp, ihan vahva peukutus sille tässä vaiheessa. Hiilikuitupohja auttaa kyllä, hyvä vaimennus, vie askelta mukavasti eteenpäin. Näistä pomppukengistä se, että jalat säästyy, ei tule sitä iskutusta samalla tavalla. Ehkä jalkalihakset on aavistuksen rennommat myös juostessa. Hengitys joutuu oikeastaan yhtä koville, kun muutenkin vauhti on pikkasen parempi. Eli summa summarum saattaa niin olla ihan hyväkin vaihtoehto. Miinusta on se, että saattaa passivoida jalkapöydän pieniä lihaksia. On tosiaan niin paksu se pohja ja vaimennus. Eli en suosittele kaikille lenkeille, vaan pitäisi myös semmoista niinku juoksua olla, että jalkapohjat, nilkan pohkeen lihakset tekee töitä, että ne ei surkastu. En ole se väärä sana, mutta kuitenkin saattaa vähän passivoitua, jos liikaa tämmöisillä vaimennetulla kengillä juoksee. Yksi kaikki lenki. Näissä paksupohjassa kengissä mahdollisesti, kun tämä hiilikuitu vaikuttaa jotenkin siihen askellukseen, niin etureisiin saattaa ottaa eri tavalla. Toisaalta sitten taas se sun takaketju, eli pakaraosasto, niin ainakin mulla työskentelee ehkä paremmin ja tehokkaammin. Osin sen ansiosta, että se askellus on ryhdikkäämpää ja ei ole niin sanotusti kyntämistä. Niin siinä mielessä plussat myös tämmöisille pomppukengille. Nyt käännyttiin tälle vanhan tollen tie tonne entinen Raumarepola, sitten Moventas, sitten joku muu, en tiedä mikä tehdas tällä hetkellä, mutta tehty tätä tehdasliikennettä varten tämä autotie. Tässä jo 90-luvulla
Mäkisen Riston kanssa juostiin TV-kovia ja reippaita. Se on noin 2,5 kilsaa muistaakseni tuonne. Tämmönen aika tasainen pätkä just sitä tarkoitusta varten. Se saattaa olla tuota Strava-segmenttikin nykyään omaa tekemä. Katsotaan, saanko tähän laitettua jonkun kuvan siitä. Ensimmäinen alle 4 minuutin mennyt kilometri 357 rannesykkeellä 157 grammaa myötätuulia, ehkä vähän loivaa alamäkeäkin. Tuun tonne Kankaanpää tielle sitten kohta, siitä käynyt vasemmalle Parkanoa, siitä jatkan suoraan taas tota Kurun tietä. Tämmösiä suunnitelmia. Ajan 7 juostuna. Se on 4.8.9.356 myötätuuli käänty sivutuuleksi ja aurinkokin tuolta sivuilta paistelee. Tämä on tämmönen alamäkibaana. Tullaan tätä Parkanoa johtaville isoille teille. Tässä on semmoisia risteyksiä ja muita. Tuo menee Ikaallisiin ja tuo käytännössä Vaasaan asti. Onko se kolmostie? Taitaa olla sillä nimellä. Juoksu jatkuu. Kuuma on +10 melkein. Poikkeuksellinen aurinkoinen keli. En tiedä, monen viikon jälkeen aurinko taas paistaa. Tuli, se oli tosiaan mäkivoittonen Kurun tie. Meni 424 ja sykekin oli 160, jopa vähän yli. Siihen se reipas sitten päättyi. Kolmas treeniviikko tällä hetkellä. Kolmas viikko koronan jälkeen. Ihan jees. Treeniä, perustreeniä. Näilläkin se kunto nousee. Ei tarvi olla mitään Ingebrigtsen ja tuplaveikoiden juoksia, vaan pari reipästä vauhtikestävyyttä per viikko, niin varmasti kyllä kuntoa nostaa. Nämäkin vanhalla systeemillä mennään, mitä Antero valmennuksessa on suoritettu vuodesta 1998. Ja näillä reineillä sitten kohti kautta 2023. Tässä tuli nurmikkoa. Tuohon edelleenkin tulee hieno varjo, niin pitää vähän siitä kuvata. Tosiaan loppuverryttely menossa. Tääkin on vähän loivaa alamäkeä, niin vauhti niinkin hyvä kuin 425. Syke vähän päälle 140, ei se heti tipu reippaan juoksun jälkeen se syke. Havaintona tosiaan se, että hirveän iso ero ei ole reippaamaan ja kevyen juoksun välillä, tälleen kun on yli 25 vuotta juossut. Vauhtikestävyys on kuitenkin se, mikä nostaa niitä kynnysarvoja ja käytössä kuntoa. Tehoharjoittelua ei kuitenkaan ole kuin se noin 20% siitä kokonaisreenimäärästä. Ehkä jollakin topiraitasella on 40%, mutta ei varmaan kansallisen tason tai tavallisen tallaan tarvii olla niin tehokasta se harjoittelu. Kevyttä vaan ja määrää. Thank you.
tästä Kiveltä lähdin tunti sitten. 14 kilsaa tuli keskisestä sykestä 52 ja keskivauhti 4.19. No ne alku- ja loppuverryttelyt ja sitten se reipas. Ihan viime viikkoon verrattuna juoksin kanssa 14, niin sille alle, siinä on alle tunnin. Nyt meni pikkasen päälle tunnin, mutta ihan hyvä reeni. 1.01, eli tunti 1 meni tänä aikaa. Viikon kilsat toistaiseksi 79. Jos vedän huomenna 21 kilsaa, niin tulee 100 kilsan viikko. En tiedä, pitäisikö väkisi vetää vai tyytyä alle 100. Tämmönen treeni reippaasta lenkistä tällä kertaa, vähän kenkä ja YM-jutustelua. Jos tykkäsit videosta, niin kommentoi tai laita peukkua. Muuten niin hyvät viikonloput. Ani ja isänpäivä on huomenna, niin omalle isälle ja muille sitten isille hyvät isänpäivät. Video valmistuu tosiaan vasta ehkä sunnuntain tai jopa maanantain puolella, kun pääsen tietokoneelle tekemään tätä videota. Moro!